Moikka. Mikä sun nimi on? Akseli. Kuinka vanha Akseli sä oot? 6. Mitä sä oot piirtänyt meille? Joulukuusen minä ja joulupukin. Joulukuusen sinut ja joulupukin. Ja joululahjoja. No, ootko kirjoittanut joulupukille? Joo. Mitäs toivot joulupukilta? Radio-ohjattavan lentokoneen. No minkälainen se on? Voi lennättää. No mitä sä tykkää tehdä jouluna? Tee lumilinnoja. Lumilinnoja? No tykkäätkö syödä jouluruokia? Mikäs on herkun jouluruoka? En oikein muista mitä oli. Tykkäätkö joulukinkusta? Joo. Joulukinkusta, no niin. Onko sulla Akseli jotain, jolla haluaisit lähettää jouluterveisiä? Ei. Tuleeko mieleen sukulaisia tai ystäviä tai... Ei. Eikö? Mitä sä sanottais kaikille tonne noin, että hyvää joulua ja vilkutetaan vähän? Hyvää joulua! Hyvää joulua!